Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja mä haluaisin nopsaan kommentoida ruotsinkielisten heikkoa palvelutilannetta stadissa. Tai ainakin väitettyä sellaista, nimittäin RKP, eli ruotsalaisen kansanpuolueen pormestariehdokas Helsingissä, Eva Piaudet, Suomi Helsingin kaupungin palveluita ja nimenomaan siis ruotsinkielisiä palveluita, joita tarjotaan ruotsinkielisille Ilmeisesti Biadetin mukaan Helsingin ruotsinkieliset on yhä niin sanotusti lapsipuolen asemassa, koska, koska tota, ruotsiksi, ruotsiksi, saatavat palvelut on niukkoja ja, ja tota, on puutteita terveyspalveluissa ja, ja tota, pitäisi saada kaikkea paremmin ruotsiksi ja niin edespäin ja, ja niin edespäin. Ja tämä totta kai voi ihan hyvin ollakin totta, mutta mä ehkä nyt herättelisin tässä RKPtä ja, ja tota, pakkoruotsin kannattajia vähän pohtimaan sitä, että että jos meillä ei tälläkään effortilla, että et koko ikäluokka ä, koulutetaan ä, tai, tai opetetaan lukemaan ja puhumaan ruotsia, heille opetetaan ruotsin kieltä, joka silti johtaa tilanteeseen, jossa ä, pääkaupunkiseudulla yhdellä vahvimmista ruotsinkielisistä alueista ei saada niin sanotusti tarvittavia ja riittäviä palveluita, ainakaan biodetin mielestä, nimenomaan ruotsiksi, niin voisikohan olla, että tämä meidän pakkorotsi ei sittenkään toimi? Et, et, mulla ei niinku, ole sitä vastaan mitään, että et Ruotsi on meillä esimerkiksi kansalliskieli. Mutta se, että sitä opetetaan väkisin kaikille ja silti tulos on tämä, mikä on. Et, et, et edes niinkö ruotsinkielisellä alueella tunnutaan, että ei olla tyytyväisiä. E, ja ja tota, Siellä, missä on ruotsinkielistä porukkaa paljon keskittynyt, niin sielläkään ei palvelut toimi. Et voisiko sittenkin olla, että, että hän pitäisi löytyä joku toinen keino? Yksi keino on tietysti se, että, että ajatellaan, että ruotsin, äidinkieleltään tai ykköskieleltään ruotsinkieliset, jotka asuu Suomessa, niin ne kuitenkin osaa ruottia. Mä tiedän sen, että, että 99 prosenttia ruotsinkielisestä Suomalaisesta, niin osa joka tapauksessa Suome. Niin voitaisiin ajatella, että ehkä tämmöinen ruotsinkielinen palveluvelvoite ei ehkä sittenkään välttämättä palvele tarkoitustaan. Jopa siis vuoden tai, tai kaksi vuotta maassa olleet pakolaiset, turvapaikanhakijat ja muut oppii kielen lyhyessä ajassa he saa palvelunsa sitten, kun ovat kielen oppineet, niin, niin, pystyvät hoitamaan palvelunsa suomen kielellä. Niin mun mielestä on tosi outoa, että, että, että ruotsinkielisessä piireessä katsotaan tätä asiaa. Näin. Siis mä ymmärrän sen, että totta kai jos se kieli on sun identiteetti, sä haluat puhua sitä ja sä haluat palvelut sillä kielellä, mutta me hukataan ihan hirveästi yhteiskuntana resursseja siihen, että me ylläpidetään tämmöistä palvelurakennetta, joka ei siis sinällään ole tarpeellinen kuin korkeintaan paikallisesti ja tätä voisi ajatella, että ehkäpä tätä kielivaatimusta palvelussa voi sillä tavalla höllentää, että, että tuota, esimerkiksi pohjoisessa ja Itärajalla, niin ei tarvitse Annetaan kuntien itse päättää, että tarjoako he palveluita ja millä kielillä niin sitten oletettavasti ne ruotsinkielen osaajat ja, ja kaksikieliset ja, ja muut kielitaitoiset, niin ne hakeutuu sinne sinne tuota ruotsinkielisiin kuntiin tai niihin kuntiin, joissa niitä ruotsinkielisiä palveluita, äh, tai halutaan tuottaa enemmän ruotsinkielisiä palveluita tai kunta on päättänyt, että he haluaa tarjota useammalla kielellä palveluita. Ja sitten niissä kunnissa, joissa se on niin kuin kustannustehokkuuden kannalta ä, huono juttu, että et täytyy pystyä palvelemaan usealla kielellä, niin siellä ei sitten tarttisi. ei esimerkiksi jossain Ilomantsissa tai, tai vaikka Kajanissa, niin se, ruotsinkielinen, tai se vaatimus siitä ruotsinkielen osaamisesta sikäläiselle sikäläisille esimerkiksi virkamiehelle tai lääkärille, niin se on ihan täysin turha. Kaikki tietää sen, mutta silti me tekohengitetään tämmöistä täysin järjetöntä systeemiä, jossa me tuhlataan Valtavia määriä, siis vuositasolla miljardeja euroja sellaiseen tehottomuuteen, että et se vaan niin kuin, se haittaa kaikkien meidän elämää. Se demotivoi oppilaita ja opiskelijoita. Se tuhlaa meidän opiskelijaa, opettajaresursseja, se tuhlaa meidän rahoja. Se aiheuttaa tehottomuutta julkishallinnossa ja niin edespäin ja niin edespäin. Et ehkä tässä asiassa uh, RKPkin voisi vaikkapa esimerkiksi Piaudetin johdolla niin ottaa uuden uh, suunnan ja, ja tuota, johdattaa suomalaiset uudelle kielipolitiikan kukoistuskaudelle. Mistä sitä tietää? Aina on toivossa hyvä elää. Mutta sen pidemmittä puheetta tämmönen lyhyt kommentti tällä kertaa. Toivottavasti haluatte jeesata mua eteenpäin, jättäkää peukku ylös tai alas, jättäkää kommentti. Harkitkaa rakkaat ystävät tämän kanavan tilaamista ja muistakaa kertoa ystävillennekin. Me palataan ensi kerralla asiaan, se on moro.